Tervehdys! Kuulkaa, suomalainen NHL-journalismi ottaa parhaillaan kohisten askeleita oikeaan suuntaan. Onko syy täällä pienessä voittamattomassa kulosaarelaisessa kylässä? En voi mennä sitä sanomaan, mutta tässä nyt vuodenpäivät on aloiteltu myös tätä NHL-journalismin tekemistä täälläkin suunnalla aitiossa. Otettu vähän niitä pelitapojakin ja tällaisia lukuun. Ennennäkemättömän kehkeytyminen on kiihtynyt pitkälti, kiitos Mikko Rantasen. Kun Rantanen ensin myytiin Colorado Avalanchesta Carolina Hurricanesiin ja Hurricanesista Dallas Starsiin, hän ei siirtynyt vain Avalanchesta Hurricanesiin ja sieltä Starsiin, vaan hän siirtyi coach Jared Bednarin Avalanchen kiekkokontrollilätkästä Rod Brindamurin viidakkolätkään ja sieltä nyt Peter DeBoorin pystysuunnan lätkään, jossa kuitenkin pyritään pitämään kiekkoa. Aiemminhan pelaajat vähän niin kuin siirtyivät logosta toiseen, seurasta toiseen ja se luetteloitiin sitten, että nyt tämä ja tämä pelaaja meni noin ja noin hyvien tai huonojen pelaajien seuraan, mutta nyt on ääni vähän muuttunut kellossa. Minä Ryökäle aavistelin jo viikkoja sitten, ettei Rantaselle sopinut ollenkaan se Brindamurin vapaa viidakkolätkä. Se, joka on muuttanut Sebastian Ahonkin yksilötähdeksi, joka ei saata eikä oikein osaakaan enää pelata yhteistyön jääkiekkoa. 7 vuotta voi muuttaa ihmisen ja pelaajan, niin on käynyt Aholle. Coloradossahan Rantanen sai nauttia huikeasta pelikirjalätkästä, joka oli toisteista. Hän pelasi siinä yhdessä Nathan MacKinnonin ja Artturi Lehkosen kanssa. Aina kun Rantanen oli siellä oikealla vapaana, hän tiesi, että kohta se kiekko napsahtaa vapaan. Ja hän tiesi sitten, että siitä se keskeltä tulee MacKinnon takaisin auttamaan. Ja vasemmalla laidalla viilettää siellä Lehkonen. Oli tärkeää, kun Rantanen oli sanonut IS:n Teemu Suviselle, että Dallas pelaa paljon kiekolla, se on yksi iso syy, miksi halusin tulla tänne. Niinpä niin. Rantanen ei halunnut jäädä väliasemalleen Carolinaan. Tietenkään. Kukapa sitä haluaisi pelata viidakkolätkää, josta puuttuvat rytmit ja kunnollinen yhteistyön pelaamisen ulottuvuus. Ja etenkin kun sillä Brindamurin lätkällä on liki mahdoton, ellei täysin mahdoton voittaa Stanley Cupia. No, mutta voiko sitten Starsin DeBoorin pelitavalla voittaa Stanley Cupia? Sanoisin, että kuuluisa sanontahan on, että ojasta allikkoon, mutta voisiko sen kääntää tässä tapauksessa nytten, koska ei oja eikä allikko ole mikään kovin hyvä paikka, että mentäisikin allikosta ojaan, eli pikkuisen paremmalle tasolle, mitä oli siellä Hurricanesissa, niin on nyt siirto Starsiin. Ei kovin paljon, mutta kuitenkin allikosta ojaan Rantasen osalta. Olen tätä tehdessä nähnyt nyt yhden. Sen aivan ensimmäisen Starsin pelin, jossa Rantanen pelasi Edmontonia vastaan. Oikein näki, että Rantaselta oli pudonnut muukin kuin viidakkolätkä hartioiltaan. Olihan se helpotus, kun se pitkä ja rahakas sopimus tuli vihdoin solmituksi. Siinä Dallasissa jo oli pikkusen näköisellä, että Hintz, joka loukkaantui kyllä, mutta että sen minkä pelasi, vähän pyrki pelaamaan siinä sellaista, voisiko sanoa sentteripeliä. Enemmän kuin aiemmin, eli vähän justeerasi Hintz siinä pelaamistaan, kun Rantanen tuli siihen vierelle. Oli loistavaa ylivoimapeliä ja mitä se mahtaa sitten ollakaan, kun siihen jollain aikajänteellä, kyllä siinä kun 8 vuoden sopimuksen tekee, niin saa pelata vielä montakin matsia suomalaisen huippupakin kanssa. Tarkoitan Miro Heiskasta. Rantanen on loistava pelaaja, joka kukoistaa parhaiten silloin, kun peli on toisteista, niin kuin sanoin. Niin kuin siinä jo mainitsemassani yhteistyössä MacKinnonin ja Lehkosen kanssa. Ehdotin muuten jo Antti Pennaselle ennen Four Nations Face-Off-turnausta, että Sebastian Ahon ei tulisi pelata sentterinä Leijonissa. Mä olin oikeassa. Nyt en pysty lähettämään suoraan Peter DeBoerille terveisiä, että laita kokeile Mikael Granlundia Rantasen sentterinä.
ja johan alkaisi tulla tulosta. Alkaa joka tapauksessa syntyä kokonaisvaltaista pelaamista, jos pääsisi siihen Granlundin vierelle. Jopa niin, että Hintz ja Rantanen laidoilla, mikä ettei. Granlund siinä klassisena sentterinä, joka hoitaa puolustamisen ja pelin tekemisen. No sanottava, että siellä Four Nationissa Barkov kyllä pelasti paljon Rantasen pelaamista. Rantasella silloin jo mä olin näkevinäni, että joku painaa mieltä siinä muukin kuin se, että Antti Pennanen ei ollut oikein hyvin organisoinut sitä Leijonien pelaamista. Se oli se, että sopimus oli vielä tekemättä ja siinä olosuhteessa kyllä Barkov auttoi valtavasti Rantasta ja vähältä piti, ettei paljon puuttunut ja ehkä se mikä puuttui oli se hyökkäyspeli, minkä Leijonissa Pennanen oli jättänyt ikään kuin kesannolle. Rantasella on ollut tässä nyt hieman huonoja valmentajatuuria. Brind'Amour ja etenkin Pennanen, heikkoja. Noiden rinnalla Peter de Boer on jo tekijämies. Jotenkin uskon, että Rantanen tulee kyllä tekemään tulosta ja loistamaan Dallasissa. Mä palaan vielä siihen NHL-journalismiin, joka on nyt kovaa vauhtia tällä hetkellä paranemaan päin. Ja ollaan pääsemässä todella siitä, mihin jo viittasin, että aina vain katsotaan pelaajia, pelaajien nimiä, organisaatioita, pohditaan, että onko tämä nyt jossain tankkausvaiheessa tämä seura vai onko tämä nyt siinä tuloksentekovaiheessa. Vaan aletaan katsella myös niitä yksittäisten seurojen pelitapoja. Olihan se käsittämätön retki useilta suomalaisilta NHL-kirjeenvaihtajilta rapakon taakse silloin aikoinaan. Se oli vain pelaajista raportointia. Kenelläkään ei pälkähtänytkään päähän, että vaikka kyse olisi mistä pelaajasiirrosta, aina ensin on katsottava millaisen pelikirjan piiriin pelaaja pääsee tai joutuu. Ja vasta sen jälkeen mietitään, kenen kanssa kukin pelaa. Kuka olisi uskonut, että kaksikko Aho-Rantanen ei saa hyvää jälkeä aikaiseksi. Mutta minulla oli epäilyni siitä juuri sen takia, että on tietysti katsonut aika kauan sitä de Boerin lätkää, tai korjaan Brind'Amourin lätkää siellä Hurricanesissa. Se pani minut miettimään, että kun Aho ei pelaa perinteistä sentteripeliä, Aholla on se vapaa rooli, hän loistaa ylivoimalla, alivoimalla, loistaa, jos otetaan veskari pois lopussa ja niin edelleen. Mutta ei hänestä ole antamaan sillä pelitavalla sitä tukea, minkä Nathan MacKinnon antoi Rantaselle. Tämä on oikeastaan sitä niin kuin peliin liittyvää urheilujournalismia, joka nyt näyttäisi onneksi ottavan vallan myös tuosta NHL-jääkiekkojournalismista. Meillä on hieno NHL-kevät luvassa täällä aitiossa. On tämä Inferno, on minun ja Anssi Mertarannan Kiuas ja Colosseum. Ja sitten ovat muun muassa nämä suomalaisjoukkueet Dallas Stars ja Florida Panthers. Pidetään täällä, tässä studiossa ja tässä talossa peli keskiössä. Valmentajat valmentavat peliä ja pelaajat pelaavat nimenomaan sitä peliä. Nyt sammutetaan valot, mikrofonit ja kamerat. Hei hei!